Istuttiin juuri iltaa ystäväni Heikki Sirviön kanssa Granin pubissa. Heikki on kokenut CEO ja hallitusammattilainen. Yhtäkkiä Heikki veti paperin povaristaan. Hän on vuoden aikana kirjannut näistä minuuttivideoista syntyviä ajatuksia allakkaansa ja oli kerännyt ne nyt paperille. Oho, wow! Uteliaana kuuntelin tarinaa. Ensimmäinen pointti oli balanssi ykkösen ja kakkosen välillä. Ykkönen on bisniksen nykytila as is. Pitää varmistaa yrityksen lyhyen aikavälin onnistuminen ja että strategia on menestyvä. Kakkonen on to be-tila. Siinä pitää varmistaa differoituminen ja arvon nosto asiakkaalle pitkässä juoksussa. Näiden välillä on gäppi, jonka yli on hypättävä, mutta ennen hyppyä kannattaa gäppiä kaventaa. Miten se tehdään, se on se suuri kysymys. Wow, eikö ollut mahtava kiteytys haasteesta? Innostuin ja pyysin lupaa tehdä videoita. Sain. Mahtava, kun saa keskustella tällaisista asioista laatuaikaa. Mitä sulle tulee mieleen keinoista kaventaa gäppiä? Vastaa tähän, niin kerron myös teollisuusneuvokselle. Howdy.